Kuulostaa radioaktiiviselta. Miksi mikro? Joo. This life I came to end, so I should enjoy the time I have. I employ my best in them. When I feel lost, when I feel down, I know it's all cost to pay for another round. Wanna keep myself clean, wanna be. Joo, tässä sitä nyt sit körötellään. Saatiin eilen tämmönen hyvä idea lähteä Tallinnaan, kun siellä on joku pyörätapahtuma. Oikeesti hyvä tekosyy vaan mennä moikkaamaan Erkkaa. Moikkaamaan Erkkaa, hyvä tekosyy lähteä dokaamaan viikonlopuksi. Mennä viikonlopuksi dokaamaan Tallinnaan, hyvä tekosyy kuluttaa rahaa ja leikkiä, että sen elämässä on joku merkitys. Paljon kello? Ei mitään. Paljon kello? Se näyttää lonkeroa 8.30. You need to know that you are divine. You need to know that now is your time and nothing can stop you now. Nothing can stop you now. Hei, saisiko täältä jotain virvoketta? Joo, sä saa tämmöstä energiajuomaa. Joo. Täällä ollaan ystäväni Erkan Dixillä. Ciao. Tallinnan erittäin getossa kaupunginosassa. Pitäis hoitaa jäbän tiskit, että me voidaan punkata täällä. Favor for favor. Toi on sellainen duuni, että mieluummin tyyliin pankkirjastosta linnaa istumaan. Jos tää pyöräily lähtee Tallinnassa. Korten! Siitä voit itse katsella. On maantiepyörää, on maastopyörää, on Suzukis, Kawasakis, Husqvarnas. Kawasaki, Winkles, Persang. Hyvää kilinää. Kilipää. Kilipää. Kilipää, whatever that means. Hip hip hooray. Tervetuloa mukaan Euroopan hektisimpään pyöräilytapahtumaan. Vittu tää on siistiä! All we got is love right now. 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 Met a girl at the club, baby girl so bad. And man, the first time I saw her, she was just like magic. Let me show you the world. Hey, call me Aladdin, baby girl had me hypnotized the way she danced. And goddamn, I love the way you work it. Drop it down low, yeah, the way that you can twerk it. I'll be straight up, all these other niggas. En muista milloin olisi ollut tämmönen meininki taas hetkeen. Välimäärittelyn unen. Terve. Sieltä vaan puskee juonia. Siellä velodroomilla oli varmaan 1500 ihmistä ja se koko vitun matka sinne oli oikeesti ihan vitun nihkeä, mutta oli se silti ihan vitun siisti. Nyt on housut vaihdettu ja ilta taas jatkua. Mä aion käyttää tänään monenlaisia asioita. Huumeita, naisia, isoja koneita. Windows 98 ja kortisonivoidetta. Kesärenkaita. Onneksi mun ei tarvitse käyttää kaikkia asioita, mitä mä sanon tähän kameralle.
semmonen. Täällä on semmonen. Täällä on tämmönen. Joo, täällä on tämmönen jonkunnäköinen joku katufestivaali täällä. We creators all here for heaven's sake. Releasing fears so the path is clear. Steer through the darkest path. Cheers to the pioneers. Still dancing to the sleep. Älä mene sinne. Ever did it. Took an oath to stay committed. Yeah. Strength to smile at all the pictures. Padawan on my adventures. On a whole other planet. Silloin kun Netto astuu mikin varteen, niin muijat kastuu ja nappaa klipin talteen. Who should I say hello to? Like, tervetuloa! Say hello to the world! Tervetuloa world! Kiitos! Rikki päällä. Jotenkin kuulostaa, kun laittaa kameran tonne Dysoniin.